Moi. Nyt mulla on vähän asiaa. Ja se liittyy mun videoihin. Mä haluan, että te laitatte mun video näihin kommentteihin. Niin kun sellaisia kommentteja, että mitä mä voisin kuvata niin kun seuraavaksi. Kun mä haluan kuvata sellaisia videoita, joista te tykkäätte. Ja tälleen, että te voitte ehdotella. Ja sit mä katson, että onko se mitäänkaan mahdollista kuvata sellaista. Että parhaani mukaan mä yrittäisin. Mut mä niin kyllä haluaisin, että te laittaisitte sinne kommentteja. Mut ei mulla tän enempää. Moikka!